Kuvassa on Islanti ja Islannin päälle on laitettu nyt aktiivisia tulivuoria. Niitä sieltä löytyy hyvin paljon ja ei ihme, koska koko Islanti on tällaisen valtameren keskiselänteen keskellä. Tämä on tämmöinen paikka, mistä on purkautunut 25 miljoonan vuoden aikana hyvin paljon magmaa ja on syntynyt tämmöinen uusi saari tähän Atlantille, jonka sitten skandinaavit asuttivat jossain vaiheessa. Mutta tarkastellaan nyt tätä valtameren keskiselännettä. Tämä on siis se kohta, missä syntyy uutta merenpohjaa. Syvyyksistä kumpuaa sulaa magmaa tällaisten konvektiovirtauksen avulla. Ja näin ollen tämä magma sitten jähmettyy ja muuttuu kovaksi merenpohjaksi. Se työntää vanhaa merenpohjaa samalla vähän liikenteeseen ja muutaman sentin vuosivauhdilla tämä uusi merenpohja sitten, tai merenpohja liikkuu niin vaikka kohti Afrikkaa tai kohti täältä Amerikkaa.